Tervetuloa Porin ravien ennakkolähetyksen pariin. Siitä onkin jo pitkä aika, kun viimeksi ollaan täällä höpisty, että 6 viikkoa on ollut raveista taukoa ja nyt saadaan taas vähän vihjailla tuleviin raveihin. Eli tämän viikon keskiviikkona Porissa ravitaan 6-5 ravit. Ohjelmassa on muun muassa Arne Nymanin muistoajo, Satakunnan ravinaisten mestaruusajo ja mun mielestä ainakin ihan hyvät täyspainoiset ravit. Ja niistä mun kanssa tänään on keskustelemassa Kari Laurila ja kuukauden suurin piirtein Porin ratavalmentajana toiminut Tuomas Rantanen. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan Karista, miten on kesä mennyt? No ihan silloin sit kun oli lämmintä, niin sitten käytiin luonnonvesi uimassa ja vietettiin kesää muutenkin sillä lepposasti ja vähän seurailtiin raveja ja käytiinkin jossain Mikkelissä tuolla vähän jossain isoissa raveissa, Kunkuisen mä ollut, ne oli niin pitkällä. Ihan ei mitään se ihmeempää. Olisi saanut vähän, en mä sitä helletnyt ehkä, mutta vähän lämpimämpi, olisi saanut jatkuu vähän kauemmankin. Jaa, millainen Mikkelissä oli meininki? No mä pidän Mikkeli, se on niin kuin vuoden varmin juttu, että vaikka ehkä ne lähdöt ei kokonaisuudessaan niin kuin tasoltas kaikki, ehkä voisi ajaa vähän erilaisiakin lähtöjä, mutta se Mikkeli jotenkin niin varma nakki, se sopii siihen keskelle kesää ja sitten tietysti siellä ollaan sitten aina jossain vesistöjen vieressä viettää sitä aikaa ja touhuun, niin se luo siihen se oma juttusi ja siellä käy väkeä, että siellä oli kyllä niin kuin oikeasti kunnolla väkeä nytkin 8000 kumpanakin päivänä, että jos vertaa Suurhololaa, jos 3000 on piukkaa päivässä ja siellä on sitten taas varmasti lähtöjä taso kovempi, mutta Mikkeli on löytänyt se oma paikkansa ja se on niinku kesätakuutuote. Oliko kova välivyö? Ei, me oltiin siellä kartanolla ja saunottiin siinä ja vähän käytiin Saimaassa, ei ihan hyvin rauhallista. No niin. Jaha, Tuomas, miten on Porissa olo maistunut? Ihan hyvin on maistunut, että pikkuhiljaa on tullut lisää kengitettäviä ja treenattavia on pari kappaletta, tai siis 4 yhteensä, pari ne omaa ja niistäkin on vähän tullut kyselyä, että olisi mahdollisesti lisää tulossa. Ja vähän on ollut enemmän aikaa kuin normaalista, että on kerännyt nyt hiuksakin käymään leikkaa ja jos joku katsoo, että mä oon turpaani saanut Porin kylillä, niin ei mulla ole paikka vaan lähtenyt hampaasta, että koitetaan saada kuntoon vielä jossain kohtaa, mutta että Pori on hyvin ottanut vastaan, että ei ole käynyt kioskilla haastamassa riitaa. No miten sä oot vapaa-ajan saanut kulumaan, kun Ässien peleissä, jotain harkkapelejä kävit vähän vilkaisemassa? Joo, kävin jo katsoa porilaista kulttuuria parhaimmillaan. Että oli Ässät Lukko ja 7-1 lunta tupaa ja voin sanoa, että sieltä tuli muutama semmoinen hyvä huudahdus kyllä. Että niin mä menisin kysyäkin, että mikä se oli, mikä on sun mottos nykyään. Joo, varmaan kaikille voimme sen tässä. Se oli varmaan 6. tai 7. maali, mikä tuli sinne Ässien verkkoon ja sitten oli ihan hiljasta ja joku äijä huutaa sieltä sitten, että Lindberg, koit nyt saatan! Hän repesin ihan nauruun ja sitten mä ajattelin, että ei ihan hiljaista. Mä voin katsoa ympäri, porilaista aivan tuimana ja kellään ei virne niinku välähdäkään, että oli ilmeisesti kaikki samaa mieltä asiasta. Hakamättässä kun joku olisi tollain huutanut, jos joku nauranut, mutta kyllä porilaiset on aika tosissaan Ässien kanssa. Että kyllä mäkin ihan Ässä-miehenä olin sitten loppujen lopuksi aika pahalla päällä sit Lindbergin pelistä, mutta siellä on hyvä toinen veskari, että eiköhän se korjaa sen kauden alun tällä hetkellä. Sä oot nyt ihan Ässä-miehiä. Joo, henkeä ja veren. Aina ollut. Kyllä. Mutta ei se nyt ihan laakereilla lepäämistä. Yksi ravireissukin on tehty Porin ratavalmentajalle. Se oli mielenkiintoinen reissu. Joo, se oli mielenkiintoinen reissu. Mä enää autolla jo matkalla ja semmoinen tyypillinen ravireissu justiin. Ensin haettiin mikä sä kutsuttiin? Mokkula tai sitä, että saatiin valotees autoon ja sitten kytkettiin väärinpäin ja tuli tallialue ja sanoi jengi, että huomasitko, että kun vilkutit oikealle, niin koppi vilkutti vasemmalle. Se on tämmöistä pikkuharjoittelua aina, että ja samoin se oli se ravihommake, että ei nyt ihan lähtenyt, mutta nyt ollaan sitten lähdetty kalustoa vähän niin kuin parantaa seuraavia koitoksia. Ei nyt lähtisi tänään vielä tämä meidän toinen tai yksi hevonen nyt hirveä, tai tänään kun keskiviikkona, niin ei ole hirveitä odotuksia, mutta kyllä se saattaa vähän parempi olla. Niin, pää on nyt auki. Niin, just näin. Jaha, tosiaan 6-5 ravit. Mennäänkö vihjeitten pariin vai onko muuten jotain mielen päällä? Tuomaksella on ainakin pientä varsojen hankintaprojektia käynnissä. Joo, itse asiassa että jos kiinnostaa lähteä niinku varsaan mukaan, niin me kerätään semmoista 20 osuuden kimppaa sinne varsahuutokauppaan, jossa maksimissaan on niin kuin 5 tonnin huutoa haetaan. Eli
Eli jos saadaan sen alta, niin sitten palautetaan rahat huutokaupan jälkeen. Mutta tarkoitus just se, että saataisiin semmoinen 20 osuuden kimppa, jossa sitten sille yhdelle osuudelle tulisi kuukausihintaa se 65 €. Ja se sisältää semmoisen 260 € puskurin vielä, että sitten jos tulee jotain yllättäviä menoja tai tarpeita, niin sitä kautta voidaan sitä sitten vähentää. Ja tarvittaessa myös, jos ei mitään tule ja sinne kerääntyy sitä rahaa, niin voidaan pitää sitten vapaita kuukausia. Mutta tällainen tosiaan. Mutta älkää nyt kertokaa, että sen 5 tonnia on kaikkia huutaa talleen. Tai täytyy joku muu hankkia sitten nostamaan kuin minä itse, niin eivät tiedä siitä. Niin. Semmoinen, että sopivalla rahalla voisi päästä kokeilemaan vähän hevosen omistamista. Niin, kyllä. Ja monestihan ne on ne halvimmat sieltä, mitä on, niin saattaa ollakin niitä ihan kärkipää hevosia loppujen lopuksi. Niin, se ei ole ollut mikään takuu, että se tarvitsee olla kallista ja se on halpaa. Että se on niin kuin tuossa varsahommassa on nähty, niin vaikka se on kuin ammattilaisia, niin se on joka muuskin maassa, niin sieltä pystyy saamaan kyllä hyvän sieltä halvemmastakin päästä. Kyllä. Että ei ne aikanaan ne hyvät paintsippiläisetkään on Ruottipuolella ja Melander, Scarlet Knight ja Nuntsio, niin kyllä ne siellä niin kuin keskihinnan alapuolella oli. Että. Ja toinen voitti vielä Ruotsista Hampon, niin ei se sitä katso sitten, että kun ja sielläkin on haitari aika kova, että maksaako se $15 000 vai $500 000. Niin, sano vaan. Ja mitä nopeasti on katsonut, kun on nyt pikkuhiljaa tullut niitä videoita tuonne YouTubeen varsoista, niin on ihan hienon näköisiä, hyväkokoisia ja hyväliikkeisiä ollut muutamia semmoisia. Että ei muuta kuin kaikki vaan sankoin joukoin, vaikka ei meidän kimppaa lähtisikään, niin muuten sinne hypä ja huutokauppaa. Se on ihan hieno tapahtuma kyllä. Meinaako Kari lähtee? En mä tiedä, mahdanko mä siinä huutokauppaan lähteä, että kotoa mä oon sitä monta kertaa seurannut. Ja mä eilen koitin katsoa sivuilta niitä varsoja videoita, niin ne sanoo, että ne tulee vasta tänään. Siellä YouTubessa on jotain Joo, YouTubessa oli muutama, mutta siinä luki, että ne tulee vasta tänään. Että okay. Joo, se oli vähän oudokseltas, mutta. Joo. Ja eikö siellä nyt voi etänäkin huutaa sitten tänä vuonna? Joo, tänä vuonna on eka kerran, kun se menee Traveran kautta kai, eikö se mennyt sillain, että pystyy huutaa ihan mistä vaan, joo. Toivottavasti ei mene miksikään sählingiksi. Niin, että se toimii kanssa. Niin, ettei se ole silleen, että nyt on 3 ihmistä ostanut tämän saman hevosen ja kauppaan löyty kiinni. Niin, en tiedä, ei kai se voisi. Niin, ja kyllä niillä on aika pitkä kokemus siellä Traverassa siellä on, mutta onhan niissä Ruottiinkin niissä Luhti- tai Menhamerikaupoissa joskus käynyt jotain unisuutokaupoissa, joku pieniämminkin, mutta kyllä ne sitten on. Eikö nyt ollut jossain vähän aika sitten joku tämmöinen valeostaja, että eikö sieltä tullut Joo, sitä ei löytynyt ei löytynyt sitten kaveria, niin mitäs niillä millaisen Ruotsissa, kun Ruotsissa pitäisi olla vielä, että sä oot rekisteröitynyt, mekin oltiin joskus turistin siellä huutokaupassa ja tuli vähän mieleen, että jos tulee huudettua, niin just ja Kari oli siellä silloin, niin Kari kävi sitten sanomassa sinne, että et pistää jonkun niin kuin, että mua voi huutaa. Et musta se ei ollut sillä lailla, vaan ihan kadulta tulet ja huutelet, että se ei ihan käynytkään sillä lailla. No näin se luulisi, että verkostakin huutelet, että aika tarkat tiedostusta pitäisi siellä olla. Kyllä vain. Pitäisikö meidän mennä vihjeitten pariin? Semmoinen ehkä tähän, mitä ihmiset toivoo lähetyksen sisältöön, niin aika vähän näitä lähetyksiä kommentoidaan. Että ainut kommentti, mitä mä kattelin, oli YouTubessa, että oliko se viime jaksosta, että Lähdekorpi ja Ahtiainen parturiin. Mä kävin heti, mutta en tiedä, onko viesti tavoittanut Ahtiasta. Mielellään otetaan palautetta ja kommentteja vastaan. Ei ole tavoittanut. Mä näin sen tuossa, kun Jomppe voitti Jeveles jonkun lähdön. Se tuli voittajaesittelyyn. Mä katsoin, että tuolta tulee omista. Sitten mä näin, ei olekaan Ahtiainen. No. Mutta joo, mielellään palautetta ja jos on jotain toiveita. Mutta se on kiva, että pidetään huolta hiuksista. Niin, mä sain samaa kanssa, että semmoinen pitkä tukka, joka harvaa vaan hiuksia. Ja niin, sä oot käynyt kanssa. Nyt laittakaa kommentteja, että onko myös sinne päin. Joo, mielellään kaikenlaista kommenttia. Hyvässä ja pahassa. Ja jos on jotain toiveita vieraista ja muuta, niin yritetään saada tähän vähän kaikenlaista sisältöä. Mennään 65 pariin. Ensimmäinen kohde, ravien 4. lähtö on LV Recru Oy. Lämpösten 3100 voltti, paalu 3000, enintään 10 tonnia. Aloitteleeko sä, Tuomas, sieltä löytyy? No voin mä aloitella. Joo, no mä voin tuosta omasta sanoa heti alkuun, että mä annoin Arnalle semmoista ajo-ohjeet, että sit kun on 2 kierrosta menty, niin katsoinko toi päätuovi auki, että siitä vaan suoraan ulos siitä, jos näyttää pahalta. Että ei ole kovia odotuksia siis siihen. Voi petrata, mutta en tiedä tuleeko 3 tonnia. Vähän nyt vaan ollaan NS mukana.
Sarja osuu ainakin rahalla. Joo, ja se on vähän semmoinen mun ton avovaimo hevonen, niin se tykkää sen kanssa harrastella. Toivottavasti hän saa lisenssin kohta, niin saadaan se sen nimille. Niin, ja eikö se vähän sillä lailla jo, että jos kotiradalla on sarja, niin kyllä niin kannattaa sitä aina lähteä kokeilemaan, jos nyt on jonkinlaisia odotuksia. Sitten tietysti jos tietää, että se kävelee maaliin, niin sitten ei tietenkään. Mutta sitten mä oon katsonut tässä toi 4 Space Raja Niemisen hevonen. Tehnyt hyviä juoksuja tässä nyt muutama. Ilmeisesti pikkusen on ruottipäässä ollut ongelma, että lähteekö Ravia, Voltin 4, ei tietenkään niin suosi. Mutta jos se siitä lähtisi, niin se on kyllä ylivoimaisesti päätään niin paalun paras hevonen. Sitten 9 Quentin Neil, näin se viime lähdön, oli kyllä aika eleetön voitto mun mielestä. Ja pikkusen olisi semmoinen tunne, että Joni-Petteri Kissimir Iirillä olisi niinku hevoset iskussa, että siitä sitten myöhemmin taas lisää. Sitten mä oon tähän sen pienen täky. Mä en nyt ottanut tätä niinku omiin peleihin mukaan, mutta mä oon katsellut tosta semmoinen Miro Hannuksela reenailee 11 tuossa, vaikka sinne Jetta Mäkilehto lukeekin valmentajana. On ollut sen verran rankkoja reenejä, mitä poika on vetänyt aika hyvin. Hevonen on niistä palautunut ja mitä on jutellut, niin varmaan otetaan taas kengät pois. Niin semmoinen, jos semmoista supermega mörköä, niin kuin ne ihmiset sanoo, niin haetaan, niin siinä voisi olla semmoinen. Se oli ihan positiivinen Forssassa. Kyllä. Jaha, mitäs Kari miettii? No kyllä mä melkein, kun on tämmöinen 6 lähdöpeli ja panoskin on keskiviikkosi vähän noussut, niin tarvitsisi koittaa heti piikille ekaa lähtöön ja se olisi Quentin ihan ehdottomasti. Että se on riskinäköinen ori ja tuo 1 Forssan vaisumpi juoksu, niin siihen ei kyllä löytynyt mitään selitystä, mutta mietitään, että silloin on ollut joku helteet ja parmato kiusannut tai jotain muuta söhlöä, mutta se on vankan näköinen ja mulla on jäänyt semmoinen kuva, että se niin kuin ainakin vähemmän olisi tästä pitkästä matkasta haittaa kuin kelleen muulla, koska 4 mä näen vähän, että ei ole ollut se viimeinen 100 se paras tuleminen ja muuten. Ja sitten jos sitä rupeaa revittää, niin kun näillä on niin vähän rahaa, niin näillä ei juurikaan koskaan aja tämmöisiä matkoja, niin näillä ei ole mitään semmoista kokemusta siitä, että kyllä mä lähden 9 piikkinä. Jelppikääs mua vähän, kun mun täytyy käsiohjelmaan tehdä vielä muutoksia, niin lyödään sinne ranking näistä 6-5 lähdöistä, niin 9 on suosikki. Niin kai se kuuluu ainoastaan A-hevoseksi periaatteessa. Ja jos sä pelkä rankingin pistät, niin 9-4 kuuluu oli ja sitten varmaan just niin merohevonen joku ja joku millaiset se loppu niin, menee. Otetaan 3 hevosen rankki. Mikä on kolmos rankki? No mulla on se Hanis Magnifique tähän. Kato, jos on joku muu. Joo, ei pistä se vaan. Niin, tää on aika vaikea muuten joo, sitten kyllä. Joo. Jos noista 2 menee ohitte, niin sitten on niinku aika vaikea saada. Jees. Sitten toiseen kohteeseen Marstal Suomi Kyvytesiin divisioona karsinta. Aloittaako Kari? 2 tulee olemaan varmaan 1 keskiviikkoilla kuumempia suosikkeja ja kuuluu sitä ehdottomasti ollakin, että 1 lähtölaukkaa autoperästä, sitten 1 takamatka häviö pikkutauolta, muuta kaikki voittanut ja sitten 6 on paljon parempi hevonen, kun tulosrivistö näyttää. Vastaavasti 8 on musta ehkä vähän liian hieno tulosrivistö, niin mä menen 2-6. Mitäs Tuomas? No toi 2 joo kuuluu tuohon suosikki, että Mario Lindström tehnyt hienoa työtä hevosen kanssa. Tuo yleensä hevosen kunnossa, mutta siellä tuommoinen X pelottelee kanssa ja näin, että jos sattuisi jotain käymään, niin mun mielestä taas toi 9 Air Space ja vähän noin voitot kiertänyt, tosi hyviä juoksuja pidemmän aikaa. Ja sitten siinä on se sama valmentaja, mitä mä nyt huudatan tässä, että Joni-Petteri Irri mun mielestä ei ole nyt mennyt alkukausi vielä silleen ja vähän tuntui siltä, että nyt saattaisi lähteä Joni-Petteri hevoset liitoon. Vähän on soiteltu tuossa ja kysellyt, niin hän on vähän itsekin sitä mieltä. Eikä voi hänen suullaan puhuakaan, mutta... Onko se just se paljon puhuttu pehmeä suora sit, mikä on ruvennut siellä? Voi olla, mä luulen, että on löytynyt ja siihen on vähän vaihdettu hiekkaa ja sitten niin. On vähän käytetty muut hierojaa ja kaiken näköistä, mutta Airspaceista vielä niin nopea, suht kyvykäskin, mutta on semmoinen ihan suvun edustaja, eli täys kuuma solapakolainen. Eli ei saisi tapahtua paljon mitään ihmeellistä. Eli tässä pääst hyvin siihen johonkin, niin sit purttaa hyvin. Mutta jos joudut matkalla vaihtaa paikkaa, niin se on sit yleensä, se oli sit valmis. Niin, et säädöt on vähän huonosti siellä suus, mutta muuten. Joo. Eli 2 tulee olemaan iso suosikki, mutta ei kumpikaan laita varmaksi. Ja mä haluan 6 just sen takia, kun se maksaa sitten niinku suhteettomasti totos ja on niinku, ei tuo tulosrivistö kerronut ihan kaikkea. Mennäänkö ranking 269 vai 296?
Ei oo väliä, laita jomminkummin. Selvä. Sitten kolmanteen kohteeseen Vice Network Oy lähtö. Kylmäveristen tasoitusajo 27 paalulta, enintään 70 000. Hyvä lähtö, mutta en tiedä mikä tässä on. Mikä tässä on? Jos nyt jos kysyt sitä rankingia, niin ainakin tulee multa kysyä. Että mä otin ainakin haulikon kotona ja ammuin tuo, tulipa monta reikää. No sanopas mitä reikiä tuli. No 2, 3, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Nyt ainakin ja varmaan puuttuukin vielä. Mä tosta nopea. Mulla oli ne koneella kotona, mutta mä unohdin ottaa ne ylös. Olikohan sitten vielä toi Antti Alarantalankin hevonen toi kylmä. Että vähän laukkailu, mutta jos löytyy askel, niin en tiedä millainen on. Ja sitten mun mielestä toi Harjan korjaa oli viimeksi tosi hyvä. Se on pikkusen kovempi lähtö oli mun mielestä mitä tää on. Ja tuli loppua kyllä hyvin. Kuponkipeli vähän huono. Niin, mutta semmoinen kun tähän nyt revittelee. Joo, niin kyllä. Joo. Onko Kari ampunut kans haulikolla? No kyllä mä nyt jonkun verran, koska tässä on semmoisia juttuja, kun 5. Steffe ja 6. Voimasivu on täältä meidän suunnan hyvät kylmäveriset, niin Steffekin tulee tosta pari kuukauden, nyt ihan 2 kuukauden, mutta kuitenkin vähän tauolta. Ja Voimasimo juoksi kerran jo pikkutauolta, kolautti vähän jalkaa, sitten ollut vähän flunssasi ja sitten taas tulee niinku tauolta. Että niiden päivävire ei ole niinku mitenkään varma. Eli ne kuuluu olla kupongilla, mutta ei voi laskea niiden varaa pelkästään. Sitten takaa 11 noste ja sitten nuo Klemolan valjakko kumpikin 12 ja 13 kuuluu ehdottomasti olla. 2. ja 3 voi, siis mahdollisia nekin on, mutta ne voi saada liian paljon peliä siihen nähden, että mikä niiden todennäköisyys on voittaa. Ja jos laitarttis niin kuin vähän erota kansastakin. Mutta niin kuin sanottu, on tämä tosi hankala näköinen lähtö. Tämä on siis upea lähtö ja tämä tulee olemaan varmaan jännä katsellakin, että se ei voittaja varmaan tiedä kuin vähän ennen maaliin. Että. Kyllä. Mikä se ranking nyt on? Aloitetaanko Voimasimosta? No pitääkö Voimasimon olla kuitenkin ykkönen? Niin kun se on sen verran näkynyt televisioskin on niin paaluun, niin kai se kuuluu siellä olla. Niin. Että Hieno 14-vuotias vielä pahtaa. 6, 5, 11, niin ne on ainakin tuttuja hevosia siitä lähetyksestä ollut ja pärjännyt tässä suven aikana. No niin, mennään niille. Sitten 4. kohde. Veljekset Mäkilä Oy lähtö, enintään 28 000 euroa tienanneet lämpöiset ja mailin ryhmä. 2. Manchester ehdoton ykköshevonen, että Kuopiosta eksis keväällä on nuo 2 starttia, sitten ruunattiin, tuli derbykarsintoihin, ei ehkä ollut ihan parhaimmillaan, mutta voitti silloin viime kevään täällä se 7-5 on niin kuin näyttänyt oikeasti hyvä hevonen, että varmasti 1 startti vie eteenpäin, et ihan ehdoton ykköshevonen. 7 Sunshine Boy, nopea, millaisen maailma sinä päivän sopiikin hänen ajatusmaailmaansa. 8 Magic Sermer statistiikasta näkee, että on hyvä hevonen ja oli Ruotsissakin ihan asiahevosen kirjoissa, niin kuin näkyy kertoimistakin. Ja mutta on kans vissiin vähän vikkelä käytöksinne, mutta 2 kapeampi, sitten 7, 8, ehkä 9 Art Flower, mutta siinä. Joo, no mä lähdin vähän eri lähestymistavalla. Että just se, että 6-5 kierros ja iso panos miniminä, niin mut vakuutti viime startissaan toi Goldaksena, että kiersi 4 rataa loppuun, tuli niinku tosi hyvin. Keulasta ei ole ihan jaksanut loppuun asti, mä nyt on aika väkisin selkäjuoksu. Ja mun mielestä se oli vaan niin hyvä, että mä haluan kokeilla sitä. Se ei ole ehkä se rankki 1 tähän, mutta mun mielestä tässä voi käydä silleen, että toi Sunshine Boy menee 0,9 ja ton alun ja sitten se tulee joku vielä siihen jää kuolemaan tai jotenkin ja mennään vähän hurjastellen toi alkuun. Niin tässä Porissa, kun se ei ihan lyhkäisin loppusuoraan, kuitenkin tää Porinkaan loppusuoraan, niin sieltä voisi Goldaksena sitten lopussa työntää. Mutta tää on niinku mun tämmöinen pelillinen varmaan. Joo, ja ei Goldaksena ole parantanut. Se oli vähän semmoinen niinku puolella pehmeä siinä alkuun, vähän jopa nuhkiaksi voi sanoa, mutta se on parantanut kyllä. Mutta tietysti maili ja 10 numero, että kun siitä ei pääse suoraan sisälläkin ajamaan. Ja sitten jos sä lähdet kiertelemään tuohon jää väliin jotain huonompia hevosia, niin se on vähän onnessaan, mutta onhan se oikein hyvässä kunnossa. Kyllä. Joo. Mutta sanokaa vielä se ranking. Mikä tässä tulee olemaan suosikki? Manchesteri vai? Varmaan joo. Tämä on tasaisesti pelattu lähtö, kyllä tulee olemaan, mutta pistyn sitten 2 ja pistän hänen 10 ja sitten 7, niin ne on varmaan aika lailla. Selvä. Sitten 6-5 vitoskohde Duon avaus. Ja niin semmoinen mainittavissa, että äskeinen lähtö oli troikka. Siihen saa varmaan hyviä troikkavirityksiä. Kivikylän
kotipalvaamo Aare Nymanin muistoa jo lämpösten avoin mailiryhmä. Kukas on suosikki? No mun mielestä kuuluisollaan, eli Kallela Ikaroksen. Tietysti Gert Pokohan on tehnyt koko kesän aika hyviä juoksuja, että ei sitä saisi niin unohtaa, mutta mulla on Kallela Ikaros tähän vähän niin kuin merkattu piikki, että se oli kyllä tosi vakuuttava tuo Riihimäellä, että 13.8 Riihimäellä kuolemasta niin on mun mielestä ihan kelpo suoritus ja on siltä hevoselta odotettu pidemmän aikaa jo niin kuin hyviä suorituksia, että se on ollut vähän niin kuin hämärän rajamailla tuossa, kun yritettiin montteja ja mitä kaikkea. Ja nyt just Joni-Petterin kanssa soittelin, niin oli kyllä tosi vahvat odotukset siitä keskiviikolle, että mulle riitti se pelkkänä merkkinä tähän. Joo, Kallella tuli joku ihan outo floppi, että niin kuin viime talvella ja siinä kevättalvella, niin sehän näytti ihan, että se oli joka lauantai 7-5 ja ennen kuin suosikki ne tappelivoitosta jotain. Mutta kyllä mä noilla kahdella näin niin sanotulla ulkomaan-elävällä, eli Gert Poko, vaikka se nyt on Suomessa ollut vallan, mutta kun se on Elite-loppetason hevonen ja nyt se on näyttänyt oikein kovaa kuntoa. Sitten 7 Kolibri Jetto täällä eka kerran, mutta kyllä sekin on semmoisissa liemissä keitetty, että sitten kun tämä ei mene mitenkään selvästi, tämä juoksukulku, kun täältä 1-2 lähtee lujaa, musta tässä tulee reipasvauhtinen lähtö. Niin, että onko noitte kovuus sitten vaan kovempi? En missään tapauksessa väheksy Kallela Ikaroksen voittosanssia, mutta nuo jotensakin niin kovat kehäketut nuo 2 tuolta, että 6 ja 7 ja sitten 3. Ja sitten Tommi, mitä Tommi sanoi omastas? No ei siitä viime startista ainakaan hirveästi mitään voisi sanoa. Siellä se hölkötteli, mutta meni siellä porukan perällä koko lähdön ajan, että kyllähän se nyt, ei mulla nyt mitään odotuksia, tietysti oli niin kova lähtö, että mulla oli henkilökohtainen tavoite, että jos tulee porukassa maaliin, niin on ollut hyvä, mutta ei se ihan siellä porukassa tullut. Niin, 3 lähtöä kans silloin alla ja niin. Kyllä se kans silloin ennen vanhaa, niin tässä maililla niin oli aika lainalla. Joo, mä en tiedä milloin ajetaan. Henkan kanssa mä tänään soittelin, että se oli sillä tänään ajanut ja sanoi, että se oli ihan ok hyvä, että ei mitään, että kyllä se varmaan keskiviikkona starttaa, että en tiedä millainen taktiikka on nyt sitten. Että kyllä se Tinosta tai taktiikkakin oli lauantaina, että pakitellaan sinne porukan hännille, mutta se on siinä startissa aika pyrkivä. Että niin, Tino joutui sitä veteleen aika paljon ja sanoi sitten, että sen jälkeen saikin loppumatkan vaan pyydellä, että voi olla, että se otti siitä vähän itteensä, mutta pääasia, että hevonen on ollut terve ja jalka on kestänyt hyvin, että katsotaan, että jos ei se keskiviikkona ole yhtään parempi, niin sitten mietitään, että mitä tehdään, mutta ihan mielenkiintoista nähdä tämä startti. Joo, ja kyllä se voi maililla ihan turhaa ruveta niin väkisin kiskomaan semmoisia hevosia, millä on elämä lähetetty. Niin, kyllä. Mutta ei se nyt semmoinen kuitenkaan ole, että kyllä sitä nyt vähän voi, että kyllä se nyt varmaan, jos tähän oikein lataisi, niin varmaan voisi päästä keulaan, mutta en mä tiedä, onko se nyt sitten paras taktiikka, mutta jos saa pudotettua siihen pari jonoa tai jonnekin 3. sisälle, toiseen sisälle. Niin ja mä sanon nyt, kun kuitenkin tässä käy näin, kun ollaan Porissa ja Harri tulee ja voittaa tämän lähdön, niin voi olla, että ollaan ihan unohdettu se, mutta ei ole kyllä ollut ihan niin hyvä, mitä on nauhoittanut tällä vuodella, mutta voi olla, että on nyt sitten elämänsä kunnossa tähän starttiin. Sanoo, että näkyy olevan nyt, että tuli Olli kanssa jossain välissä tuossa puhuttu ja Olli sanoi, että se tarvitsee saada varmaan vaan niin startteja, että sillä on kuitenkin niin paljon rahaa ja kun sillä on ne omat haasteet siellä valmennuksessa aina, niin ja nyt näkyy olevan, että Lahdessa tuli vuoden ekat rahat silloin, kun oli 3. joku saanut äyrikään sitä ennen. Sitten Turun voitto ja nyt on ilmoitettu lauantaiksi Jyväskyläänkin, niin kyllä musta tuntuu, että niin kuin seuraavaksi viikoksi, että kyllä musta tuntuu, että se niin kuin parantaa ainakin, jollei ne voita tätä lähtöä, tekee hyvän juoksun. Mutta siinä on se sama asia vähän kuin Kallela Ikaroksessakin, että onko noitettu toista kovuus sitten vielä vähän tässä vaiheessa kovempaa. Niin, kyllä toi Gert Poko on vaan pirun hyvä ollut. Se on ihan parhaita hevosia, mitä täällä kuitenkin kilpailee. Sen verran Vellun kanssa juttelin tuosta Kolibri Jetistä, niin ei sano, että ihan mukava hyvän tuntunen hevonen. 17-vauhtisen mailihiitin oli sillä ajanut. Ja kyllä se niinku ihan oli vähän sillä mielellä, että kyllä pärjäämään lähdetään. Että sanoi, että kovia avaajia on kyllä, että he ei varmaan starttiin niin satsaille, mutta katsoo sitten taktiikkaa vähän vauhdin jaon mukaan. Toivon ajaa muutenkin usein sillä lailla, että se ei ole ensimmäisen 300 aikaan, mutta sitten puolikkaan jälkeen siellä saa ollakin hereillisen ja kärjessä, kun se tulee. Niin, se voi olla, jos vauhti rahoittuu. Se usein sillä tapaa, että se ei ole heti sieltä ja sitten vähän samalla kuin kierroja tuolla Ruottipuolelle, että ei se suora autoperästä, ja kun se tulee ekalla takasuora liivistää, niin... Kyllä. Se on just näin. Hei, viimeksi muisteltiin
Mäkelän Tuomo, jos silloin Kari sanoit, että ainut ketä vähän pisti kampoihin oli Nymanin Aarne, niin mitäs muistoja Aarnesta? Niin, Nymanin oli talli tuossa, missä on nyt tuo vanha terassi tai asfaltit, siinä oli talli ja Arska rupesi olemaan sitten semmoinen, no tämän alueen tietenkin, että se oli ollut sitä ennen siellä Tuurnalioja, ajellut niitä ja voittanut Souvallossa jo minipiinkolle ja touhunnut, mutta sitten se rupesi ajaa tästä alueelta niin kuin lainaakin niin kuin enenevässä määrin, mikä siihen maailman aikaan ei ollut oikein semmoista ja kyllä musta se oli vielä kovemmin siis sillä tavalla, että jos oli Boris Ravitin Nyman, niin vei, että jos Koivunenkin täällä käy vähän harjaamassa, mutta kyllä Nyman oli niin kuin sitten sillä ja sitten kun Hanski tuli siihen vielä sit mukaan ajamaan ja sitten kuitenkin meillä oli lämminverisistä sillä jonkun verran pulaa niistä vähän paremmista, niin kyllä ne tahtoi ne alkupään lämpöistä kovat tasoitukset, niin kyllä siinä pari Nymanilaista siinä oli. Ja kyllä niitä sitten rupesi tulee jo silloin, että niinkin kova hevonen tuli silloin Petä. Sitten se Nipspee, niin se oli tässä kanssa semmoisen 2 miehen hevonen ja se tuli Arskalta silloin tarttiin. Ja tuli niitä tuontihevosia. Sitten just Turnalta tuli niitä, no ne oli tuot varmaan Ruotsista suurimmaksi osa, niin kuin Nipspeekin oli ja muuten. Ja kyllä musta tuntuu, että no se oli semmoista keskinäistä taistelua koko valtakunnassa, että Nyman Mäkelä. Niin. Mutta sitten kun se oli tossa, että se oli kaikkien, että nämä on nyt sitten nämä Markku Laisapot ja Koivusen Harrit ja kaikki, kun ne on tuossa vieressä asunut Viisatiellä, niin sitten osaa herätäkään ne on kuikuillut, että mitä tuossa tapahtuu. Joo, niin mä oon kuullut, että talli on ollut tällä. Millainen tämä puoli niin kuin muuten oli? Oliko täällä muuta kuin Arnin talli? Ei. Okei. Okay. Joo, ja siinä oli Raskukin sitten silloin jossain välissä vissiin vähän aikaa, mutta Pelle oli siinä sitten viimitteeksi. Ojanperä Ahtikin oli siinä vissiin joskus. Ja tuossa oli semmoinen, siinä oli kämppä ja oliko tuossa tarhoja sitten tuossa? Oli siinä 3 pientä tarhaa. Joo, ja iso peltiaita sitten tohon ja joo, ja portti oli vissiin tuolla loppusuoran alussa. Niin, siis tonne. Niin. Oli. Just hänen kanssa puhui, kun täällä oli semmoiset joku laukkakilpailut, sitten Gravia kesken. Niin kun ensimmäinen hevonen meni siinä portissa, meni 6 seuraavaakin. Ja silloin oli normaali talliportti tuolla keskellä takasuoraan. Niin. Joo, kyllä. Okei, mielenkiintoista. Sitten 65 päätöskohde, Duon toinen osalähtö MRS Tiimi Oy lähtö, haastajadivisioona karsinta. Mitäs tänne? No, mä ainakin aloitin tuosta Williamsburgista, että se on sen jälkeen, se Kausala rataennätyksen jälkeen, niin tehnyt vaan hyviä juoksuja. Ja nyt on hyvä paikka ja vastus melko sopivaa, mutta ei sen ihan ehkä yhteen merkkiin, tai mä en ainakaan ottanut, että sitten siihen mukaan 4, 5 ja 9, että kans tehnyt hyviä suorituksia tässä viime aikoina niistä jokainen. Mitäs Joni-Petteri sanoi Nordeetiasta? Ei tullut kyllä puheeksi. Ja. Mutta mä vähän niitä kattelin, niin musta tuntuu ainakin tuon viimeisen jälkeen, että olisiko kans vähän. Mulla on nyt vähän tämmöistä Joni-Petteri-fanitusta selkeästi näissä mun peleissä, mutta joskus pitää. Lähtöradat on ollut vähän vastaan, niin. 12. Sekin vielä, että jos nyt saisi joku kiva reissu tuosta, en tiedä, voi olla, että jos siellä päinkään. Ja 2,6 on matka. Juu. Mitäs Kari? No juu, siitä Williamsburgista oli silloin viimeksi puhetta silloin Porissa, että jos se olisi ollut eturivissä, niin se olisi ollut ihan umpivarma. Ja on oikein hyvässä kunnossa. Mä en tiedä, onko 2 ja 6 erityisesti Williamsburgin mieleen, mutta mä en tiedä, onko se niin kausti vastaakaan, mutta kuuluu sinne ja 9 se ops. Mutta mun ykkösemmoinen on kyllä 5 Nordetia, että juoksi Ruotsissakin jostain 7-5 lähtöä voitti, jos se näytti niin kuin vahvalta hevoselta. Sitten täälläkin silloin keväällä niin vahvuus oli se, että se valtti. Ja nyt musta viimeksi ravas Turus paremmin kuin mies muistii. Tommi vähän arposia takana ei lähtenyt, jäi siinä taakse. Ehkä sieltä olisi ollut hankalaakin, mutta tuli hyvä lopetuksen. Ja kun tässä nyt voi käydä niin, että se pääsisikin lähellä kärkeä niin kuin vähän helpommin. Ja 2 ja 6 on sille ihan varmasti niin kuin plussaa. Ja tuolla tulosrivistöllä se jää taas niin kuin jonkun verran pelaamattomaksi, että koska kyllä prosentit menee 2 ja 9, niin kuin ne ketä tuosta ohjelmasta katsoo. Sitten 4 menee vielä enemmän vielä kuin Nordetia. Kyllä ne samat hevoset 2, 4, 5, 9, mutta 5 on eniten sitä pelillistä ideaa. Niin, kyllä, just näin. Unohdettiinko mennyt joku muu tästä? Ei tässä nyt kyllä äkkiseltä. Ei 8, muut me jätettiin mainittamatta, mutta kyllä niistä joku on joka lähdössä jää. Ja ranking ei ihan kaikkia pelaa. Aloitetaanko rankingi Williamsburgista kuitenkin?
mitä, jos Mun tällä mielestä miettii, mikä... kuuluu aloittaa. Joo, Mutta pistää vaan. Joo, 295. Tai no se on nyt. Me mennään Niin. 295. Semmoisilla kuvioilla kohti keskiviikkoa. Ja tosiaan se on vähän niin kuin meidän kesäkauden päätösravit, että elokuun loppua elellään ja syyskuussa ajellaan sitten seuraavan kerran. Ja nämä on ilmaisravit, joten kaikki vaan paikan päälle ja kelikin pitäisi nyt olla. No pitäisikö tää heittää ravinäisten mestaruusajo, niin... Jaa, haluatko te sen käydä läpi? No pitäisikö tää nyt katsoa? En mä oo kattonut yhtään, mutta tuli vaan mieleen, että kun tämmöinen nyt on, niin täytyyhän tätä vähän nostaa tietysti. Katsotaan ihmeessä. Seija Myllyharju on voittanut 2 kertaa. Niin, että olisiko niinku hätrikin paikka tubettajalle. Mitä luulet? En tiedä, semmonen pikku fakta tuli tuossa, yllätti itse, kun katsoin Loviisan raveja. En muista, koska sitten viimeksi on Loviisan ravit, niin Elina Leinonen voitti Suomen hevosella. Niin sano vaan, että oli ensimmäinen voitto Suomen hevosella. Niin se jotenkin särähti korvaan, että eikö ole aika niinku Suomen hevosperheestä kotoisin. Niin, se oli niin. Joo, kun se kun Veikolla oli pelkästään, tai oli silloin joku siinä lämpöisiä mitä niitä oli, mutta kyllä siellä Kylmäveri on ollut maailman sivu, juu. Että olisiko nyt ketsuppipullo auki ja kuulla tuosta Aleksin liidolla tolppataulu. Ainakin kuljettajana, niin ketään moittimatta, niin on niin kuin nyt noussut niin kuin siihen, että voi ihan hyvin valita vaikka 75 lähtöihin ajaa, niin kuin ei tarvitse olla naisille rajattu lähtö tai junioreille. Tai... No niin kuin mä oon ihmetellyt meinaa, että miten se sit saa niin erilaisista hevosista ja kaikista niin hyvin irti, että on kyllä menestynyt. Et mä alussa ajattelin, että mahtaisi se hevonen luulla, että se on vapaana, että se siellä pienenä istuu, mutta ei sekään noin kauan. Niin ja milloin joku sanoo, että muut pitää ja Elina päästää. Joo, niin. Kyllä. Mä en osaa kyllä sanoa tästä voittajaa. Ei, tää on vaikea, tosi vaikea lähtö ja toivottavasti nyt pääsee kaikki starttaamaan ja on aika monta, jotka ei ole paljon ajanut, niin se on aina hieno, kun pääsee kilpailemaan. Kyllä. Joo, mutta kyllä tämä on ihan utopia, että Elina just sen takia, että se on näistä varmaan ajanut viikossa sen verran, kun muut ajanut koko vuon kilpaa, mutta... Niin. Mutta Mielenkiintoinen lähtö. Mielenkiintoinen lähtö. Oliko vielä jotain muita, mitä haluatte käydä läpi? No mites tää monta? Tietysti ei tässä ole enää kuin 2 lähtöä, mitä on jäänyt käsittelemättä. Joo, ne on aika ei mites niin tää 3-vuotisliigaa? Etteikö tähän tullut vähän liian vähän hevosia? No ei, kukas niin. oli kattonut yhtään sarjalehteä etukäteen? 3-vuotispalkinto Vermos ja Riterium-karsinat ensi tiistaina ja 10 000 tienannut Varsau. Meillä on paljon tienannut, mikä menee sinne. Tämä olisi pitänyt olla ehdottomasti nyt matala sarja niille, mitkä ei mene Riterium-karsintoihin muihin. Joo. Eli... Tämä on viimeinen karsinta taas ennen finaalia. Joo, sittenkin, mutta ei silti, kun nämä hevoset on täysin päällekkäisiä, paitsi Ruotsissa syntynyt. Niinhän se vähän sen varmaan tuosta. Kyllä. Mutta ihan hyviä varsoja. Hyviä varsoja, mutta tietenkin, että jos tämä olisi sillä lailla, että niillä ei olisi Riteriumi ensi tiistain, niin tässä olisi ollut puolet enemmän hevosia. Se on ihan totta. Se on ihan totta, juu, että se mun mielestä silloin alun perin suunniteltiin, että oltaisiin tässä ajettu finaali, mutta sitten mietittiin, että se olisi ehkä ollut sillä lailla, että sitten olisi ainakin ne kaikki Kriterium-karsinnassa olevat hevoset olisi myös sieltä ollut pois. Niin päätettiin tässä ajaa sitten vielä karsinta ja seuraavissa raveissa finaali. Tosin ei sekään ihan optimaalinen ole. Sinne nyt pääsee sitten ne hevoset ainakin, mitkä ei Kriterium finaaliin pääse. Mutta ihan mielenkiintoinen 5 hevosen. Toivottavasti ei tule pois jäänteen. Kyllä ihan mielenkiinnolla seurataan. Ja tässä toisella sivulla näkyy olevan sitten nämä liikatkin jo kunnossa, mitä sä kesällä teet. Ne on nyt saatu kuntoon. Ja niin, että on taas se tuttu tulevainen kyllä ne rupeaa olemaan. Koivunen. Niin. Joo, Joni Petterin sieltä pitäisi vähän kiristää. Kyllä se tulee sieltä. Joo, no katsotaan nyt tuo Monttelähtökin vielä. Onko siinä Catapult Avenger, Quick Tooma, ne otti yhteen Vermossa. Vaihtuuko osat vai mennäänkö samassa järjestyksessä? Onnittelut Suomen mestari Heta Huuskolalle vaan. Mitä luulette, millainen päin on? Vai onko joku muu, mikä sekoittaa pakkaa? Ei kai näistä nyt ketään muu voi noita sekoittaa. Joo. Kyllä. No, me käytiin kaikki lähdöt. No niin, kato. Hyvä. Oli kattava se. Kiitoksia teille ja kiitoksia katsojille. Niin, tulkaa raveihin. Nähdään keskiviikkona. Kiitoksia kuvaajille.